aloitetaan tuosta. Siis tosiaan mun nimi on Mia Satomaa ja tosi kiva olla täällä. Me tässä jo vähän juteltiinkin tai yritin teidän kanssa vähän haastaa asioita, mutta kiva, että siellä edes kolmas rivillä mulle vastattiin. Ja mä olen IT-johtaja, mä tuun Sturensusta ja tällä hetkellä itse asiassa toi Lignodekin on jo vähän niin kuin mennyt, koska me tuossa tämän kuun alussa vaihdettiin sen yksikön kuin Growth, mutta Lignode on yksi osa siitä ja mä palaan vielä vähän tarkemmin siihen Lignodeen ihan hetken päästä. Ja mä... Aattelin kertoa pikkasen eri kulmasta tästä tarinasta, että miksi tekniikan opiskelu kannattaa ja halusin vähän niin haastaa siitä, että miten insinööri voi muuttaa maailmaa. Ja ehkä nyt ensimmäisenä tulee mieleen, että no, miksi mä oon täällä puhumassa, niin like, tuossa ensimmäisessä Maija mainitsi siitä, että on tullut rakennustekniikan kautta, niin mulla on vähän sama juttu ja mulla on vielä sama juttu siitäkin, että mä ajattelin, että aluksi, musta tulee lääkäri. Ja luin fysiikkaa ja luin kemiaa ja matematiikkaa, mutta sitten mä tajusin, että mähän kammaan verta, että en mä voisi sinne mennä. Ja sitten mietin, että no, mikä sitten toinen juttu on, niin mä ajattelin, että no taiteilija, että arkkitehdit, mä tykkään tosi paljon arkkitehtuurista, että se on just mun juttu. Mutta sitten mä tulinkin siihen tulokseen, että mä haluan ymmärtää, että miten niitä taloja rakennetaan. Ja hain ammattikorkeakoulun puolelle ensin lukemaan rakennustekniikkaa, koska mä halusin ymmärtää, että mistä palasista talot koostuu ja kuinka ne sitten lähtee etenemään. Ja valmistuin 1997 sieltä ja meni sitten, taloustilanne oli vähän sama tyyppinen kuin nytkin rakennusalalla, että ei ollut hirveästi työpaikkoja. Ja aloitin palotarkastajana. Ja siellä sitten sain vähän erilaisen kuvan siihen rakennusalaan, mutta sitten pääsin kuitenkin, olin insinööritoimistossa ja piirtelin palkkeja ja elementtejä ja sitten totesin, että ei tämä ole mun juttu, että mä haluan toimia ihmisten kanssa. Ja siinä työn sitten rupesin tutkimaan, että mitä se oli, kun mä muistelin silloin kouluna, kun kouluihin tuli sellaisia tätä paksuja opintooppaita, mistä luettiin, että kemian tekniikkaa, konetekniikkaa, mitä nämä nyt onkaan, Tuototalo ei sanonut mulle yhtään mitään. Mitä se voisi olla? Mut se vaikuttaa aika mielenkiintoiselta, kun siellä oli kaiken maailman prosessia, syytä, liiketoiminnan johtamista, ihmisten johtamista, kaupallisia puolia, tekniikkaa. Tähän voisi olla kiva, kun siinähän voisi sitten mennä mihin vaan. Mutta sitten mä kuitenkin päädyin sinne rakennuspuolelle ja se tuta oli jäänyt mulle päähän. Ja silloin 2000 täällä alkoi opinto jossa ruvettiin tutkimaan ja opiskelemaan tietojohtamista. Se oli aivan ensimmäinen ryhmä. Ja meitä oli kolmesta tiedekunnasta, oli tietotekniikasta, kauppatieteistä ja tuotantotaloudesta. Me tehtiin tällaisen työn ohessa opintoja. Ja 2002 sitten valmistuin. Ja tässä kun puhuttiin aikaisemmin näistä koulubileistä, niin meillä oli tosi paljon kivoja bileitä, mutta meillä oli kyllä tosi kivat luennot. Ja tosi, niin kuin sanoin siitäkin, että tässäkin luokassa olen istunut useammankin kerran tenteissä ja luennoilla. Ja 2002 tosiaan ja niin sitten Ensolle, että käyn tekemään tippatyön. Siellä oli alkanut tietojohtamisen projekti. Ja sitten ajattelin, että tuun sitten takaisin ja jatkan sitten tutkijana ja rupean sitten tekemään väitöskirjaa, koska minua kiinnosti sitten taas tämä asioiden tutkiminen ja niiden ymmärtäminen vähän niin kuin deep dive. Mutta sitten Työantaja tarjosikin erilaisia vaihtoehtoja ja sillä polulla on tässä nyt ollut viimeiset 20 vuotta erilaisissa rooleissa. Ja tuossa aikaisemmin jo sanoikin, että vaikka urapolku on yhdessä yhtiössä 20 vuotta, niin se ei tarkoita sitä, että mä oon tehnyt samaa duuni sen 20 vuotta. Että on ollut kolmesta viiteen vuoteen aina erilaisissa rooleissa. Mä oon ollut asiantuntijarooleissa, projektirooleissa ja sitten mulle on uskottu myös ihmisiä johdettavaksi, että tässä viimeisimpänä on johtanut sellaista globaalia tiimiä, jossa ihmiset on eri puolilta maailmaa asiantuntijatehtävissä. Ja IT-ala kiinnostaa ihan muutenkin, koska tykkään kaikista vimpaimista ja vehkeistä, mutta nykyään tiimiläiset sanoo, että mä en saa koskea mihinkään, niin sen takia mä täälläkin kyselen, että saaks mihinkään koskea. Mutta palatakseni tuohon kysymykseen, että miten insinööri voi muuttaa maailmaa, ja mä nyt vähän kärjistän, kun puhutaan teknikasta, että tämä insinöörit, koska täällä on erilaisia urapolkuja, voi tulla tutkijoita, maistereita ja kandidaatteja ja muita, että mä nyt, en halua niitä poissulkea, mutta mä nyt vaan niin kuin nostin tämän insinöörin puolen esiin, koska se on ehkä helpoin yhdistää tähän. Ja mä kysyin mun tiimiläisiltä ja kollegoilta, että mitä se tekniikka oikein on? Missä se näkyy? Ja sitten mulle ruvettiin kertoa, että no kun se on nyt sitä ja sitten se on tätä ja sehän on siellä ja sehän on täällä, mutta oikeasti sehän on joka paikassa. Jos te miettimään, että mä ymmärsin, että tänne tuli jengiä ja tuli junalla. No, te olette ostanut lipun netistä. Siellä on ollut appi. Joku on suunnitellut aikataulut. Te olette kuunnella jotain podcasteja musiikkia. Teillä on ollut langattomat kuulokkeet. Teillä on älypuhelin, jolla niin kuin voi tehdä mitä vaan. Siinähän on tekniikkaa aivan mielettömästi. Sitten jos mietitään vaikka lääketieteen alaa, että ei tarvitse olla se kirurgi tai niitä verijuttuja katella. Niin jos mietitään vaikka esimerkiksi taudin ehkäisyssä, niin rokotteiden kehittäminen, sehän on omanlaista tekniikkaa, erilaiset laitteet, kuvantamislaitteet. Katsotaan, että esimerkiksi vaikka, jos mietitään vaikka vaikka no röntgen ei ole nyt ehkä hyvä juttu, mutta vaikka näitä pääkuvia ja muita, niin ne laitteethan kehittyy ja entistä enemmän nähdään ilman, että tarvitsee ruveta vaikka leikkausoperaatioja ja pystytään tuottamaan niitä hoitoja paljon aikaisemmin. Plus sitten tietysti hoitoalalla nykypäivänä, koska kuitenkin väestö ikäjakauma kestää paljon pitempään, niin hoitoalallakin saadaan paljon apua robotiikasta ja erityyppisistä laitteista. Sitten jos mietitään, kun te menette kauppaa, vaikka on, että jos teillä ei ole ehkä omia kanta-asiakaskortteja, niin taatusti teillä on jonkun kaupan kanta-asiakasohjelma, koska aina niistä saa niitä kivoja alennuksia tai kimppatarjouksia tai jotain muuta. No, mihin ne sitä dataa käyttää? No, nehän analysoi, että mitä ne kuluttajat tarvitsee. Tai sitten se, että miksi kun te menette ruokakauppaan, niin nyt siellä on hyllyttäänä joulukarkkeja. No, sehän tulee ihan puhtaasti siitä datasta, että katsotaan, että no niin, jengi on nyt siinä valmis, nyt rupeaa syömään konvehteja ja sitten kohta me ollaan ihan ähkyssä. Tässä on vain muutama esimerkki, mutta sitten jos miettii tuota kosmetiikkaa, kun, että kun kuitenkin kaikki tykkää niistä jutuista, niin jos miettii, että onhan siinä kemiaa, kun mietitään erilaisia tuotteita, mitä me laitetaan naamaan, mutta mulla on yksi juttu. Tunnistaisi kuka mikä tämä on? Onko kuka nähnyt? Ei taaskaan, vähän nyökytellään, mutta nostas käsi pysty. Kuka tietää? Joo, eli jotkut ei tiedä, niin tämä on Dysonin Airwrapista semmoinen Curl Barrel. Ja tämä on nyt jo toinen versio siitä, koska edellisessä versiossa näitä oli kaksi. Eli tällä toisella, tähän, tämä itse asiassa toimii, siis mulla ei ole sitä laitetta mukana, mutta se toimii niin, että kun sä laitat tähän hiuksen, niin si hiukset, niin hiukset ilmavirta kiertää ja sitten se saa tupetkin Mun hiukset nyt on tuon kosteuden ja tuulen tuivertamat, mutta se, että aikaisemmin näitä oli kaksi, niin sun täytyy vaihtaa sitten se toinen ja sitten tehdä tämä toinen reuna sitten sillä toisella. No, jollain on ollut ongelma, että miksi meidän täytyy tehdä kaksi. Se vie enemmän kassistilaa ja sitten sun täytyy kesken hiusten laiton vaihtaa. Niin tähän on keksitty tällainen vipu. Eli kun täältä vaihtaa suuntaan, niin sä voit tällä samalla vempaimella tehdä molemmat puolet. Ja siinä oli taas sitä tekniikkaa. Hyvä. Ja mullakin on nyt kaksi minaa jäljellä. Niin, sitten mä näytän tuon mun lempilapsen tuossa keskimmäisestä. Eli se, missä me on duunissa, niin meillä puhutaan innovaatioista. Ja sitten te tiedätte paljon enemmän, että olette tosi valveutuneita näistä ilmastonmuutoksista ja kestävästä kehityksestä. Ja tekniikalla yritetään etsiä jatkuvasti ratkaisuja siihen, että miten me voitaisiin muuttaa maailmaa kestävämmäksi ja vähentää niitä vaikka päästöjä. Joo nykypäivänä, kun mietitään, että sähkön kulutusta käytetään joka paikassa, on ladattavia autoja, ladattavia kodinkoneita, ladattavia akkuja, niin meillä on innovoitu siitä, että puussa metsäteollisuuden sellukeettoprosessin sivutuotteena syntyvästä ligniinistä on kehitetty tällainen kova hiilimateriaali, jota voidaan käyttää akuissa. Eli akkuihin laitetaan sen sijaan, että tuodaan Kiinasta kovaa hiilimateriaalia, niin siitä Liniinistä jalostetaan tällaista. Meillä puhutaan Lindonesta ja sitä käytetään täällä akuissa. Ja eikö se ole aika siistiä, että autonkin akku voisi ollakin puusta jatkossa? Ja mitä se tuo myös etuna on siitä, että se varastoi enemmän energiaa, eli autot kulkee pidemmälle. Ne toimii kylmemmissä olosuhteissa ja ne pystytään lataamaan nopeammin. Tämä ei ole vielä kaupassa, tämä akku, mutta se tulee mun mielestä aika siisti. Ja, Meillä on myös muitakin asioita, mitä pystytään puusta jalostamalla tehdä näitä kestäviä kehityksen ratkaisuja. On esimerkiksi ehkä olette saaneet kuulla jonkun Henkka yhteistyön tuosta Tree to Textile puolesta. Tai sitten esimerkiksi puhutaan tällaisista pehmeistä pakkausmateriaaleista. Eli vaihtoehtoja, valintoja, vapauksia. Ja toi koira kertoo siitä, että katsotte tulevaisuuteen ja olkaa uteliaita ja valitkaa se polku, mitä te haluatte tehdä. Ja tässä on mun viimeinen kalvo. Ja tässä jo aikaisemmatkin puhujat ovat maininneet siitä, että maailma ei ole vielä valmis. Kaikkia ongelmia ei ole ratkaistu. Ehkä te ratkaisette osan niistä ja ehkä sukupolvet teidän jälkeen ratkaisee, mutta olkaa avoimien mielin, olkaa uteliaita ja se ei ole nyt se, mitä te nyt valitsette, niin se ei ole se, mitä te loppuikäinen välttämättä teette, koska valintoja voi tehdä aina ja asioista kuitenkin oppia, ne kestää teidän mukana, te sitä aina jatkossa eteenpäin. Oikein paljon kiitoksia tästä.